pikkasen puoli metriä matalaa. Ja Petra. Oi, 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 likkarista. Paska. Ja niin vaan siinä kolumbialainen nappaa kaksi pistettä lisää. Ja 3-1, parikymmentä sekuntia aikaa Petralle kannustusta, nyt ja sieltä vaan! Ja B-matolla ottelu päättyi. Siellä voittaja, winner, Alin Alexus Siusariu, Romania. Ja loistavaa, ai. Petra Olli ottaa vielä pisteitä ja huudattaa vantaalaisyleisöä. Ai, mitä työtä. Ja nyt hyvä yleisö B-matolle. Ottelu numero 453, match number 453. Minna Okasen Serkis, Lituania, Liettua, Timo Kallio, Suomi, Finland. B-matolla siis Timo Kallio, C-matolla Petra Olli, ja Kallion vastustajista tiedetään, että hän on kyllä kova arvokisa mitalisti, mutta kaikkihan täällä on totta kai voitettava, mikäli haluaa maapaikan. Ja nyt Petra Olli, toinen jakso. Loistavaa taistelijan silmää ja sielua Petra osoitti. Viimeisillä sekunneillakin on mahdollista vielä tehdä pisteitä, kun uskaltaa. Eikä anna periksi. Ja D-matolla ottelu päättyy. Winner Maider Runda Gonzalez de Audiana, Espanja, Spain. Matto D, Matt D, match number 510. Kazan Barojev, Russian, Venäjä. Nemanja Pavlovic, Serbia, Serbia. Category 120 kilos on Matt D. Ja Petra on jalassa, jos hän saa kantapäästä vaan pidettyä kiinni. Pää sieltä pois sieltä välistä. Pää pois sieltä välistä. Tiukka tilanne C-matolla. Petra sitoo jalan. Varo. Jalka suoraksi. Jalka suoraksi väkisin nyt sieltä, Petra. Hyvä, pääsi pois. Tiukka paikka. Sama linkkaria näköjään. Kolumbian tyttö haluaa tehdä, joten jalat kannattaneet pitää hieman kauempana. Ja Petra syöksyy jalkoihin, mutta ei pääse. Kolumbialainen on päällä. Hakee vääntöä koko... Ja Kallio huudattaa yleisöä B-matolla ja nappaa kolme pistettä, Timo Kallio. Ja Petra menee rohkeasti kiinni. Vielä lähtee hakemaan heittoa ja nyt on risti. Ja vielä menee loppuun asti jaloilla vain. Ei riitä. Piste siitä kuitenkin. Näemme kolmannen jakson tässä C-matolla. No tuleepahan yleisölle jännitystä ja samaan aikaan Kallio täällä hoitaa omaa osuuttaan B-matolla. Kallio vetäisi äsken komean kolmen pisteen suorituksen. Pahoittelut, että tässä on hieman sekava olo itselläkin, yrittää seurata molempia otteluita yhtä aikaa. Petra Ollilla siellä Lontoon paikkaottelu kyseessä. D-matolle Matt D, Kazan Barojev, Nemanja Pavlovic. Barojev Pavlovic on Matt D. Match number 510. Category 120 kilos. Ja käsiä yhteen Petra Ollille ja Timo Kalliolle vaikkapa yhtä aikaa. Molemmat saavat kannustusta ja tukea. Ui, pidi jalka! Joo, sinne ropalle.
Ja hyvin Olli, terävä syöksy sinne jalkoihin ja lähtee pois sieltä, ettei tule kaverille linkkariotetta tuohon. Ja reisinosto, kun lähtee, siellä on kolumbialaisen pää jalkojen välissä. Lähteekö siitä reisinosto? Lähteekö reisinosto, Petra, sieltä? Ja nyt Petra Olli sieltä. Ja lähteekö? Oliko se yksi piste vai kaksi? Kaksi sieltä näyttää tauluun tulevan. Sekuntia, Petra, sinulla aikaa. Ei tarvitse edes hosua. Nyt keskityt vaan ja sitten isket. Luotamme sinuun. Ja Tapio Kallio päällä täällä matolla B. Yksikin piste riittää, Timo Kallio, sinulle. Ja Kallio nostaa, lähteekö kravaatti? No, lähti mennessä kravaatti! Tuoda ulos! 20 sekuntia aikaa. Nyt Petra tiukasti kiinni, kaikki peliin, juuri noin, mennään vain, no juuri. Rullia vaan. Lähtee, varmasti lähtee nytte. Toinen puoli. Ja vielä kerran hae se, väkisin lähtee. Lähtee. Ja näin käy, yleisöön menevä ottelu päättyy C-matolla. Ja se päättyy näin. Voittaja siellä, winner, Jacqueline Renteria. Castillo, Colombia, winner. Ja näin hänelle Lontoon paikka. Paikka siis olympialaisiin menee Kolumbialle tässä sarjassa. Petra Olli taisteli sen, mihin tänään pystyi. Ja se oli viittavaille valmis olympiakävijän paikka. Annetaan Petralle aplodit vielä hyvästä taistelusta. Siinä loppuun asti mentiin, ei annettu kyllä periksi pätkääkään. Ja nyt keskitytään Timo Kallion otteluun. Sitä ennen kuulutetaan Matto C:lle ottelu numero 487, match number 487. Sen Lian Yang, China, Kiina, Joise Susada Silva, Brazil, Brasilia. Category 55 kilos. Ja Matt A, winner was Mirmiso Nurmatova, Kirgistan. Ja Matto Aalo, jatkamme Matt A, ottelu numero 427, match number 427. Andrea Elena Simon, Romania, Monika Eva Mihalik, Poland, Puola. Ja sarja 63 kiloa, category 63 kilos. Ja se Matto Sen Lian Yang, China. Matt C. Rutenko, Matt C. Sergei Rutenko, Ukraine, Matt C. Ja nyt Timolle tsemppiä tänne B-matolle. Siellä jaksovoitot 1-1. Ja Kalliolla on enemmän pisteitä tehtynä. Eli meneekö Timo itse alle? Luottaako hän mattopuolustukseen? Mene itse alle ja nyt Timolle tsemppiä. Puolustus riittää. Ei yhtään pinnaa, niin voita tämän jakson ja ottelun. Ja kannustusta Timolle tähän B-matolle. Nyt käsiä yhteen ja ääntää. Koko ajan liikettä vaan. Rinta pystyy.
Ja vielä Timo yrittää, mutta ei lähde. Ja näin B-maton tiukka kamppailu päättyy. Voittaja Winner Mindaugas Ezerskis, Lituania, Liettua. Winner Timo antoi. Annetaan Timolle vielä aplodit. Tiukan vastuksen antoi siinä arvokisamitalistille. Ja heitti komeaan. Hei, kolmen pisteen heiton samaan aikaan. D-matolla ottelu päättyy. Voittaja Winner Kazan Barojev, Russian Venäjä. Ja sitten B-matolle Matt B, ottelu numero 454, match number 454. Robert Avanesian, Israel, Israel. David Vala, Czech Republic, Tsekki. Sarja 96 kiloa, kategoria 96 kilos. Ja matto D, Matt D, kategoria 120 kilos, match number 511. Mesud Hashimchada, Azerbaijan, Azerbaijan. Niko Burhard Otto Schmidt, Germany, Saksa, Matt D.
Voittaja, winner, Sergei Rutenko, Ukraina, Ukraine. Winner. Okei, okay, ja Matto, siellä jatkamme. Matsi, ottelu numero 400. Jessica Cornelia Kanalsiska Blaska, Netherlands, Hollanti, Alankomaat siis, Estera Dobre, Romania, Romania. Ja samaan aikaan Mattoa aloittelu päättyi. Winner Andrea Elena, anteeksi, Monika Eva Mihalik, Poland, Puola. Ja maapaikka Lontooseen Puolaan menee nyt sitten tässä sarjassa 63 kiloa. Ja D-matolla ottelu päättyy. Siellä voittaja winner Mesud Hasimzada, Azerbaijan, Azerbaijan. Ja Matto A, Matt E, ottelu numero 428, match number 428. Anastasia Grigorieva, Latvia, Latvia, Sandra Viviana Roa Velandia, Colombia, Colombia. Category 63 kilos. Ja and it's a semifinal match. Ja samaan aikaan tässä B-matolla ottelu päättyi. Winner David Vala, Czech Republic, Tsekki. Ja Matto B:lle, Matt B, ottelu numero 456, match number 456. Ja hyvä yleisö, nyt tähän B-matolle sitten taas katseita. Category 48 kilos, sarja 48 kiloa. Ottelu numero 456, match number 456. Sarjanne Savola, Suomi-Finland. Irini Merleni, Ukraina-Ukraine. Ja sarjainen vastustaja on olympiavoittaja. Menee taakse ja nyt jää käsi kiinni, hakee varmasti vyörytystä ja lähtee. Ja nyt on paha tilanne Savolalla.
pääseekö sieltä pois vielä. Ei pääse pois. Kyllä olympiavoittaja tekee nyt selvää jälkeä, niin kuin hän on tehnyt täällä tänään muutenkin. Valitettavasti näin suomalaisittain ajateltuna. Voittaja Avinö, Irini Merleni, Ukraina, Ukraine. Ja Matto B:llä jatkamme. Matt B, match number 458. Alina Aleksus Siusariu, Romania, Romania, Mindaugas, Ezerskis, Lituania, Liettua. Sarja 96 kiloa, category 96 kilos. Ja B-matolla jatkamme, Matt B, match number 458. Alin Aleksus Siurariu, Romania, Mindaugas Ezerskis, Lituania, Liettua, Matt B. Ja D-matolla ottelu päättyy. Voittaja winner Guram Perselice, Georgia, Georgia. Correction, winner was Maider Unga Gonzalez de Oceana, Espanja, Spain. And next match on Matt D. Match number 514. Guram Peselice, Georgia, Georgia, Ivan Stoyanov, Ivanov, Bulgaria, Bulgaria. Category 120 kilos and it's a semi-final match. Välieräottelu siis 120 tuonne D-matolle. And we have a little break on Matt B. And we will start the next match on Matt B at 4:35 p.m. Ja tässä C-matolla ottelu päättyy. Winner Estera Dobre, Romania, Romania. Kohtuullisen voimakkaan näköinen romanialaistyttö siinä esiintyy tuossa C-matolla. Ja sitten Matto C:llä jatkamme, Matt C. Match number 487. Category 55 kilos, semifinal match. Senilian Yang, China, Kiina. Jose Sousa da Silva, Brazil, Brasilia.
irtaantui tähän. Ja aamatolauttelu päättyy. Winner Anastasia Grigorieva, Latvia, Latvia. Ja Latvia meni maapaikka Lontoon olympialaisiin nyt tässä 63-kiloisten sarjassa. Matt A, Matto A, ottelu numero 429, match number 429. Majelis Jesenia, Caripa Castillo, Venezuela, Venezuela. Mik Miso, Nurmatova, Kirgistan, Kirgistan. And it's a semifinal match on category 48 kilos. Eli välieräottelu 48 kiloisissa tuonne matolle A. Ja voittajalle aina sitten maapaikka Lontoon olympialaisiin. Ja nyt kun katson täältä nämä listat vielä läpi, niin jokaisella matolla otellaan tällä hetkellä Lontoon olympialaisten maapaikasta. Eli näiden otteluiden voittajat saavat tosiaan maapaikan sitten Lontooseen. Antaa Pirkat on ollut ensimmäinen painiseura. Tärkeintä on. Ei niinkään urheilu.
Komea ristivyö tuolla D-matolla. Siellä iso mies heittää ja iso mies lentää. Upea suoritus. Ristivyöstä aivan oikein kunnolla tuolla. Ja olympiapaikka tuolla heitolla. Ja Matto D, Matt D. Matto D, Matt D. Winner, Guram Perselice, Georgia, Georgia. Kuten taisin tuossa jo hieman aiemmin enteillä. Ja sitten B-matto, Matt B. The break is over on Matt B. And we will continue. Category 96 kilos. Semifinal match. Match number 458. Alin Alexu Siurariu, Romania, Romania. Mindaugas Ezerskis, Lituania, Liettua on Matt B. Ja näin käy C-matolla iloinen voittaja. Winner Joisasosa da Silva Brasil ja hänelle, hänen ansiostaan maapaikka Lontoon olympialaisiin matkustaa Brasiliaan. Sarjassa 55 kiloa, kategoria 55 kilos. Ja olympiapaikkaa jaossa edelleenkin. Tärkeimmät ottelut tänään siis käynnissä matoilla. Ja kyllä Amerikan suuntaan menee näköjään maapaikkoja täältä. Sehän on tietysti mukavaa, että painia harrastetaan korkealla tasolla ympäri maailmaa. Voittaja, winner, Mayelis Yesenia Caripa Castillo, Venezuela. Venezuela on siis maapaikka. Tähän sarjaan 48 kiloa. Ja sitten katsellaanpas, onko tullut uusia otteluita. Onko C-matolle tullut mitään uutta. Siellähän äsken päättyi ottelu. Katsellaan näitä numeroita nyt hetki siellä. Tuo on oteltu, jotenka C-matolla jatkamme. We will continue on repetis. Eli keräilyotteluilla jatkamme C-matolla matchii. Nadine Simon Tokar, Switzerland, Sveitsi. Nadzeja Mihalkova, Belarus, Valko-Venäjä. Ottelu numero 518, siis match number 518. Category 55 kilos. Matt D, D-matolle ottelu, match number 515. Kazan Parojev. Russia, Venäjä, Mesud Hasimzada, Azerbaijan, Azerbaijan. And it's a semifinal match on category 120 kilos. Eli välieräottelu sarjassa 120 kiloa tuonne D-matolle. Ja siellä D-matolla on nyt siis olympialaisiin vielä maapaikkaa tarjolla. Katsellaan sitten eteenpäin. A-matto, Matt A. Category 48 kilos, semifinal match, match number 430, Irini Merleni, Ukraina, Ukraine, Estera Dobre, Romania, Romania. On Matt A. Ja tässä sen verran yleisölle tiedoksi, että Petra Olli on pronssiottelussa täällä tänään vielä. Ja sitten sen lisäksi nyt sitten riippuu, miten nämä muut ottelut tässä menee, että jatkuuko vielä Kalliolla ja Savolalla ottelut. Ja tässä katsellaanpas näitä otteluita. Niin, tässä B-matolla on Ezerskis, jolle Kallio hävisi siis.
Mikäli Eserskis voittaa tämän ottelun, niin se tarkoittaa sitä, että Kalliolla ottelut sitten jatkuvat vielä. Ja Savolahan hävisi Ukrainan tytölle. Ja ukrainalainen ottelee sitten romanialaista vastaan aivan matolla, aivan tuota pikaa itse asiassa. Punaisissa painiva on siis tämä Ukraina Merleeni, jolle Savola hävisi vähän aikaa sitten. Ja C-matolle kaivataan sinistä ottelija Matsi Natseja Mihalkova. Belarus on Matsi. Winner Nadine Simone Tokar, Switzerland, Sveitsi on Matsi. Ja D-matolla siellä olympiapaikka on jaossa, samoin kuin A-matolla. Ja B-matolla, C-matolla on nyt hiljaisempaa, emme ole vielä saaneet siihen seuraavaa ottelua. Vai saimmeko sen nyt? Oliko C-matolle mitään uutta matsiin?
Ja Matto Seellä. Jatkamme keräilykierroksen otteluja. Matt C. Category 120 kilos. Repetis. Match number 516. Xenophon, coach Jompas, Greece, Kreikka, Murochon, Tuchiev, Tadžikistan. Matto Seele siis. Ja näin B-matolla toisen riemua ja toisen pettymystä tarjolla nyt yhtä aikaa. Aika helppo arvata, kumpi ottelu voitti. Siinä oli maapaikka kyseessä. Samaan aikaan A-matolla ottelu päättyi. Voittaja winner Irini Merleni, Ukraina, Ukraine. Ja sitten B-matolla ottelu voittaja winner Alin Alexus Siusariu. Romania. Ja Romania on siis maapaikka tässä sarjassa 96 kiloa. Ja maapaikka taas sitten meni Ukrainaan tuolla 48 kiloisissa. Ja Matto Aalla jatkamme. Matt A. ottelu numero 520. Match number 520. Category 63 kilos. Repetis. Eli keräilykierroksen otteluita nyt sitten Matto Aalle. Maria Teresa Mendez Mayo, Espanja, Spain. Maria Diana, Italia. Matt B. Matto B. Ottelu numero 459, match number 459. Category 96 kilos, semifinal match. Eli sarja 96 kiloa ja välieräottelu. David Vala. Czech Republic, Tsekki, Sergei Rutenko, Ukraina, Ukraine. Ja tässä B-matolla kyseessä on taas nyt sitten olympiapaikasta ottelu, eli tämän ottelun voittaja saa maapaikan olympialaisiin. Ja sitten katsotaan eteenpäin vielä. Tässähän C-matollakin päättyi ottelu. Itse asiassa ei ole vielä alkanutkaan, sinne odotellaan edelleenkin kaveria. Mutta D-matollahan ottelu päättyi. D-matolla winner was Kazan Barojev, Venäjä Russian. Ja olympiapaikka meni 120 kiloisiin nyt sitten Venäjälle. Ja Matto D, Matt D, category 72 kilos, semifinal match. Match number 516. Cynthia Vanessa Vescan, Ranska. Marina Gastel, Austria. Itävalta. Eli D-matolla on nyt sitten naisten 72 kiloisten välierä ja sieltä voittajalle sitten maapaikka Lontoon olympialaisiin. Ja C-matolla tuli luovutus voittaa winner Murochan Tuchiev, Tadžikistan winner. Ja C-matolla jatkamme. We will continue on Matt C. Repetis.
Category 55 kilos, match number 518. Nadine Simon Tokar, Switzerland, Sveitsi. Nadzeja Mihalkova, Belarus, Valko-Venäjä. Ja tästä kun katsomme näitä otteluita, niin Savola, Sarjanne Savola jatkaa vielä. Todella kova kätistä romanialaista. Eli Sarjanne Savola nähdään vielä keräilyissä. Ja sitten tietysti Petra Olli on bronssiottelussa. Eli molemmat suomalaiset naiset ovat vielä tänään matolla siis täällä näissä kisoissa. Second call blue. Met C. Second call blue. What about the previous match? What about this? 518. No match? Oh, no match. No, no. Okay. No. Yes, okay. I don't know who was with that. Okay, prepare this, please. Okay. It's coming, okay. Matsi, winner, Valentina Minguzzi, Italy, Italia. Hän sai luovutusvoiton. Puolustus on
Ja näin B-matolla ottelu päättyy. Matto B. Voittaja, winner, David Vala, Czech Republic, Tsekki. Ja Tsekkiin siis maapaikka Lontoon olympialaisiin tähän sarjaan 96 kiloa. Ja Matto B. Category 63 kilos, Repetis. Eli keräilyotteluita 63 kiloisten sarjasta. Ottelunumero match number 521. Aline Focken. Germany, Saksa, Nadia Semenchova, Azerbaijan. Keräilykierroksen otteluita. Katsotaanpa, onko siellä nyt. Olympiapaikka on vielä jaossa tuolla D-matolla ainakin. D-matolla ratkaistaan nyt ranskattaren ja itävaltalaisen. Jaha, siellä kuulemma ranskalainen punainen painija on johdolla. Ja pakko oli siellä yrittää Itävallan tytön jotakin ja ranskalainen passaa ja... No, se voitti myös eka jakson, niin siinä on 25 sekaa. Onks tuolla Mika tuolla aamatolla, niin... Sinne pitäisi tulla mullista. No, se on liettualainen. Otetko voittiksi espanjalainen vai italialainen siellä? Niin. Siellä on nyt Liettua Norja. Sano ainakin se italialainen johto. Ai jaa. Okei, no se on siis oteltu. Oikeastaan kiinnostaa mikä on. Se on oteltu. Tiedä ketkä siellä on. Ja näin ottelu päättyy D-matolla. Siellä voittaja winner Cynthia Vanessa Vescan, France. Ranska ja maapaikka Ranskaan. Lontoon olympialaisiin sarjassa 72 kiloa. Ja Matto D:llä jatkamme Matt D. Category 72 kilos. Semifinal match, eli välieräottelu edelleenkin maapaikkaa jaossa tuolla D-matolla. Ottelu numero 519, match number 519. Kitti Kodo, Hungary, Unkari, Maider Unda González de Audicana, Espanja, Spain. Ja hyvän näköinen etuvippi tuolla A-matolla. Kädet on nipussa ja aika paha tehdä siltaa. Ja siellä ottelu päättyy. Voittaja winner Henriette Slattum, Norway, Norja. Toi on oteltu.
Ja saksalainen tässä Focken Alina etunimeltään vyöryttelee hienosti tässä B-matolla. Matsi, siellä tuli luovutusvoittaja, winner Nemanja Pavlović, Serbia. Ja matto C, matsi, match number 518, category 96 kilos, repetition, eli 96 kiloisten keräilykierroksen otteluita. Davi Jose Albino, Brasilia, Balaskis, Hungary, Unkari. Ja matto A, Matt A. Category 55 kilos, 55 kiloa, repetition, keräilykierroksen otteluita. Numero 525. Valentina Minguzzi, Italia, Lilia Shakirova, Uzbekistan. Matt A. Ja vielä maapaikasta otellaan tuolla D-matolla, siellä voittajalle maapaikka Lontoon olympialaisiin, siis D-matolla. Muut maapaikat on jo jaettu näissä kisoissa tässä vaiheessa, ellei sitten dopingista kärähdyksiä tule ja sitten katsellaan ne pronssisijat ja niin edelleen. Ja B-matolla winner Aline Focken, Germany, Saksa. Ja B-matolla jatkamme, Matt B, match number 526. Maria Diana, Italia, Agoro Papavasileiu, Greece, Kreikka. Category 63 kilos, repetition. Ja näin viimeinenkin Lontoon olympialaisten maapaikka on selvillä. Se menee nimittäin Espanjaan. Voittaja Winner Maider Runda González de Audicana, Espanja Spain. Ja D-matolla jatkamme sitten sarjaa 72 kiloa. Matt D, category 72 kilos, repetition, eli keräilykierroksen otteluita. Match number 527. Kristine Odrina Urbova, Latvia. Aline da Silva Ferreira, Brasilia. Matt C, winner was Davi Jose Albino, Brasilia. Matt C. Matto C. Ottelu numero 524, match number 524, category 48 kilos. Matt A, Lilia Shakirova, Uzbekistan. Matt A. Nyt ei tiedä. Tuohon ottelun järjestäjä on siellä ihan siellä vasemmalla päässä jo.
winner Valentina Minguzzi, Italy, Italia. Matsi, Silvia, Felice, Italy, Italia. Neha, Neha, India, India. Category 48 kilos. Repetition.